Alright, C6 Drifteri-projekti taas jatkuu täällä. Tällä kertaa me aloitetaan nyt siitä, että tuulilasi lähtee nyt pois. Tavalla tai toisella. Mä en vielä tiedä yhtään onnistunko ottamaan sitä ehjänä irti. Mä tiedän, että siinä on iso riski, että mä rikon sen ja siitä tulee kallis juttu. Ja mä varmaan saisin tehtyä jotenkuten turvakaaretkin ilman, että sitä irrotetaan. Mutta niistä ei tule yhtä hyvät. Mä en pysty kunnolla sitä asiaa tekemään ja ihan varmasti se jäisi mua vaivaamaan. Niin omapahan auto lähdetään ottaa pois ja jos se menee rikki, niin sitten kärsitään kulut. Työkaluina aivan yksinkertainen setti. Ei lähdetä nyt mainostaa, mistä mä oon sen hankkinut, koska Piltema ei meille tästä mainoksesta mitään maksaa. Aloitetaan ottamalla trimmit ja listat sun muut pois ja laitetaan joku timelapse tai joku juttu siitä menemään, että miten se käy. Ja jos menee hajalle, niin se varmasti tässä näkyy. Hommat käyntiin vaan. Osoittautui ton lämpärin, ton kotelon irtisaaminen ihan todella haastavaksi. Ilmeisesti täällä puolella ei ole enempää ruuveja, missä se olisi kiinni, mutta ne ruuvit on jossain täällä. Ja ainakin kahteen mä tossa nyt varmaankin ehkä yltäisinkin. Nipin napin ja on kokeillutkin, että mä saan niitä vähän auki. Mut silti se jostain on kiinni selvästi vielä ja jonkun videon mukaan joku oli ottanut jopa imusarjan pois tosta, että pääsi tonne käsiksi. Niin tässä olisi nyt semmonen vaihtoehto, että kun me kuitenkin tuulilasi otetaan pois, tai vaikka ei otettaisikaan, niin kieputetaan siististi kaikki sähköt ja suojataan ne tähän, eikä purettaisikaan niitä enempää, jolloin me pystyttäisiin ehkä tekemään ne kaaret niin, että ne sähköt siinä vaurioitus. Seuraavaksi varmaan täytyy valmistella tätä tuulilasi-irrotusta. No joo, kaikki trimmit ja tiivisteet olisi nyt pois. Ja tästä lasi-irrottamisesta mulla taisi joku vanha video ollakin aika tarkkaan kuvailtuna. Kummallakohan mä sen viimeksi taisin ottaa tämmöisellä. Tää oli erikseen tää on tämmönen sahaava lanka ja tää on taas sitten semmonen, joka vaan vedetään kai. Mutta näillä työkaluilla mä voin laittaa tuohon vaikka linkin, jos joku haluaa katsoa sen vanhemman video, missä sitä on enemmän selitetty, mutta lähdetään kokeilemaan. Varmaan ajatus, että aloitetaan aika nurkasta, koska me päädytään siihen nurkkaan ja silloin lasi on joka puolelta muuten irti, niin jotenkin tää nurkka ehkä olisi semmonen kestävin paikka, mikä sen, jos siitä jotain rasitusta tulee, niin tää saattaisi sen kestää. Aloitetaan tosta ja yritetään edetä. Täällä on jotakin. Mikähän tää nyt oli tää systeemi? Tossa noin. Systeemi, joka soittaa hätäkeskukseen kai. Jos auto on katolla tai jotain semmoista. En mä tiedä. Tuossa on joku tällainen lista, mikä ei kovin helpolla sit lähde, mutta ehkä sitä ei tarvikaan. Luulen, että sen voisi saada ilmankin. Tuolla näkyy tuo liima välissä. Okei. No niin, puikko on jo kerran tosta läpi. Vedetään pois, katsotaan tuo paikka vaan ja samasta reiästä tungetaan toi vaijeri sisään.
Siellä menisi nyt lanka. Sitten lankojen päähän vaan kahvat ja aletaan sahailemaan. Vähän matkaa tuossa menty ja näyttää, että kyllähän se tuossa etenee aika ehkä vähän kovempi homma kuin mitä viime kerralla. Mä luulen, että tämä liima, mitä tässä on käytetty, niin sitä on joko paljon enemmän tai sitten se vaan on jotain kovempaa. Mutta yritetään pitää sillä tavalla, ettei vedetä noilla kahvoilla minnekään suuntaan tätä lasia, koska siinä vaiheessa se voisi hajota. Joo, eli jonkunlaisia laitteitakin olemassa, mikä laitetaan imukupeilla tuohon kiinni ja sitten sä pystyt pyörittämään siinä näitä lankoja ja sahaamaan sen siitä. Mutta mulla on nyt tämmöiset alkeelliset systeemit. Aika rankkaa hommaa. Tää lankakin kuumenee ihan kunnolla ja tosta semmonen savu nousee ja haiseekin sille, mutta ehkä se leikkaa sitä paremmin kun siinä on vähän lämpöä. Ehkä oltaisiko me 20% hokolasista sahattu. Aika kova juttu. Lasi on vielä ainakin ehjä. Liimat on nyt kierrätty, sahattu ympäri asti. Eli seuraava steppi on vaan nostaa se tosta ehjänä jonnekin. Se onkin hyvä kysymys, mihin sen täällä laittaisi. Ehkä se tulee tässä odottelemaan tässä sohvalla sitten. Ja ennen kuin nyt viedään sitä mihinkään, niin katsotaan nyt, dokumentoidaan nyt toi paikka. Vaikka olihan täällä jotkut ohjaavatkin piirteet, mutta taisi siinä katketa, kun muovin palaset. Tuon verran yläreunasta. Osataan laittaa se samaan paikkaan takaisinkin. Lasihan lähti ja kaikki on ehjänä. Täällä tää säilytystila on vähän vaikea juttu, että missä pitäisi ehjänä. Tämäkään mun näitä vähän säästää. Se on tarkoitus ettei tuo lasi painu kiinni. No varmaan niin kun se jättää tuollaisen etäisyyden ympäri asti. Nämä mun pitäisi varmaan säästää tai hankkia jotain vastaavaa siihen. Eli liimaa on niin kuin aika paljon täällä. Joo, no alright, se on valmis. Seuraava juttu. Mennäänpä seuraavaksi käymään penkkikaupoilla. Nimittäin tässä välissä ne penkit on ostettava. Turvakaaret kun mitoittaa ja tekee, niin riskinä on, että penkki osuu turvakaariin. Käydään kattoo. Siinähän niitä olisi. Nyt olisin vähän päätymässä tähän malliin. Tässä nimittäin on etuna se, että ei ole ihan niin korkea tää. Se
se muuten hyökkää tässä mallissa, mikä mulla viimeksi oli toi QRT, niin tulee niin tiukka ja eihän se mikään mittatilauspenkki ole, mutta tässä sentään saa jaloille vähän tilaa ja läpät tietenkin. Se on mukava. Tässä toisessa mallissa taas oli se, että jalat on niin yhdessä, ettei ei jotenkin niin oma asento siihen ei totu. Sitten me päästään tämmöisiin sovitushommiin, laitetaan vaikka pohjalle. No, vaikka noin. Niin sitten kurkataan tänne. Kakkosneloset ainakin on niinku liikaa. Tossa nimittäin penkin reuna tulisi jo tänne. Ja jossakin tässä kohtaa pitäisi pääkaari mennä ilman edes näitä kaaria, niin tää tuskin niinku edes näin mahtuisi. Eli toi on niinku jo liikaa. Selvästi tästä tulee kyllä ahdasta. Ja sitten jos toi putki, mistä kohtaa se nyt menisi, en näkyykö sitä tonne, mutta tämähän jo menee niin kuin, näyttäisi, että se menisi jo kypärän läpi tosta. Sitten lisäksi mulla on vahva epäilys, alkaa melkein olla, että näitä läppäpenkkejä, tai katsoa säännöstä, tarvitaanko näitä läppäpenkkejä. Eihän niitä kaikki edes käytä. Mä olisin vaan halunnut tuon läppäpenkki-jutun, mutta siinä tulee sellainen ongelma, kun tuossa on tää VRC-putki, niin sen ja sitten ton korvaläpän välinen ero, jos se alkaa olla niin pieni, että siitä ei edes kypärän kanssa välistä sovi menemään, niin sitten meidän täytyy käydä vaihtamassa toi penkki johonkin toiseen malliin, jos ei ole noita läppiä. Alright, tässä yritän tätä tilanahtautta selvitellä. Onneksi otin jo valmiiksi tosta mitat ennen kuin purin ne aiemmat penkit pois, niin että paljonko täältä selkänojan tästä takaosasta niin kuin jarrupolkimelle mä tarvin tilaa, eli mihin kohtaan se penkki tulee, ja katsoin myös sitä vähän sitä kallistuskulmaa ja penkin korkeuttakin, mitä mä tuun tarvimaan, ja se voi olla, että se olisi nyt tossa tai sitten jopa ehkä sitten on varaa vähän pudottaa alaspäin. Ja tuohon nyt teippasin, mistä kohtaa pitäisi tää sivukaari mennä. Se pitää nostaa ihan tänne ylös, tänne kattoon. Ja pääkaarella täällä on kyllä todella vähän tilaa, että mihin sen saa. Kaikista paras olisi, kun sais tän tarka katon, kaikki nämä lukot tästä hävitettyä ja oikeastaan tää puoli täältä. Saa se pääkaaren kunnolla tuohon laitettua ja sitten tämä menee tuolta ja sitten laskeutuu ihan ton takaa sitten vähän alaspäin. Mutta tosta se menisi siis noin ja alas sitten taas tuohon runkopalkkiin, ja tää teippi tossa olisi toi VRC-putki. Muistaakseni niin, että kun tästä tulee se tuulilasi, tohon tulisi sitten se tuulilasi putki, niin siitä ei saa olla sen liitoskohdasta kuin 10 senttiä matkaa, mistä alkaa tää VRC-putki, eli voihan se olla, että pitää oikein miettiä. Se voi olla, että se on nyt liian kaukana. Eli kyllä se enemmänkin niinku, kyllä se tulee, on mieluummin vähän niinku nyt liikaa, ettei lähdetä liian ylioptimistisesti
optimistisesti. Itse asiassa nyt se tulisi, jos sivukaari menee tuossa, ei se vieläkään riitä. Kyllä se tulee tänne, koska jos tossa menee, tää putki menee tossa, liitos on tuossa kohtaa. Ja se 10 senttiä siis sai olla tosta. Niin. No joo, nyt kun mä mietin sitä tarkemmin, niin, eli tämän ja tämä VRC-putken etäisyys, että mahtuuko tosta ikään kuin päävälistä, niin eihän se tainnut siinä mun Bemarissakaan kyllä enempää olla toi väli. Eli se tässä nyt on ainakin niin kuin päivänselvää, että tämä alkuperäinen lukko tälle katolle, niin se ei tos millään tuu mahtuun. Eli tuosta läpi pitää mennä pääkaari. Se ei voi mitenkään olla noin. Mutta muuten, kun sitä tuossa hahmottaa, niin eihän tää ei tää pahalta näytä. Mä olin jo melkein varma, että mä lähden hakemaan vaihtaa näitä penkkejä semmosia läpättömiin, mutta jos se onnistuu näin, niin tämähän olisi loista homma. Otetaan vielä viimeinen yritys saada tää koko muovihärveli pois tosta ja sitä kautta sitten noi sähkötkin, nehän ei tuu muuten täältä alta millään noi sähköt, jos ei saada pois. Eli katsotaan, olisiko se tosiaan niin, että jos mä ton yhden ruuvin vielä tuolta tai muttari saan auki, niin saako se jotenkin. Se ei pitäisi mistään muualta kyllä melkein olla kiinni, koska eihän tästä mitään tuu, kun tätä johtoa nyt joka puolella tässä. Jos näitä jotenkin yrittää tässä säästellä, niin ne ei varmuudella se johtosarja on jotenkin tärvelty kyllä sen jälkeen, kun mä tuon kaaret saa hitsattua tuohon. Olisikohan niin, että pelkästään enää ilmastoinnin, tuolla näkyy ilmastoinnin, no jotkut paluuputket, olisiko ne vielä vaan kiinni. Ehkä se auttaisi, jos tää muovi pois tosta edestä. Näkyykö sinne? Tuolla on, tuo toinen putki on niinku irti tossa jo, mutta sitten siellä on takana nää on irti. Kamera ei tarkenna, mutta siinä takana on vielä toiset putket. Tältä siellä nyt näyttää. Räikän siihen sai, mutta pyörii niin kevyesti, että räikkä ei sitä saa. Katsotaan nyt. Tuolla sais. Kunhan se olisi irti. Joo, eihän se ollutkaan ilmastointilaitteen putket, vaan kun ne avasi, niin joo, ajattelin, että lähtikö sieltä tulemaan ne freonien seassa olevat öljyt, mutta tämähän onkin vaan jäähdytys, tässä tapauksessa vettä, koska mulla oli vaan ihan puhasta vettä siellä. Niin. Mutta se on siellä aika hankalassa paikassa, jos tuollainen pitäisi vaihtaa tai jotenkin avata. Nyt sitten kokeillaan, lähteekö se lämpärikotelo.
No niin, nyt on vähän tilaa siellä. Daihardi joutaa varmaan jo eläkkeelle muutenkin. Mutta siis näitä ilmastoinnin putkia täältä ei niinku meinaa millään saada pois. Se on tuolla ilmastoinnin kompurassa kiinni ja mulla ei ole edes semmoista työkalua, mikä mahtuisi tuonne väliin, että mä saisin ne sieltä päästä. Täytyy ne varmaan vaan nyt alkuun katkaista ne tosta. Tossa on ne lämpärin putket. Parhaassa tapauksessa niin kunhan autoon saisi jonkun, eiköhän niillä ole jotain hyviä, joku semmonen huurteenpoisto puhallin, joka toimii niin kuin lämmittää sen verran sähköllä, että saa ikkunat pysymään sateella huurteettomina, se riittäisi siihen, ei tarvitsisi tällaista ollenkaan. Mut tuossa toisaalta yksi mutteri on vielä niinku kiinni. Jostain täältä alta se saattaa, tuon pitäisi saada nyt tilaa ja näkyvyyttä, että onko siellä vielä joku kiinnityspiste. Tää nimittäin niin kuin tässä paikallaan liikkuu, no ei se enää itse asiassa tuntuu, että ei se enää liikukaan, se vähän niin kuin jumitti siihen tosi tiukkaan ja nyt ei luovuteta, nyt painetaan tää homma loppuun. No niin, tässä ne tunnit vierii. Nyt oikeastaan koko aamu melkein käyttänyt tän niin kuin repimiseen. Tästä ei ole mitään YouTube-pätkää. Yleensä kaikesta aina on. Tästä ei ole. Mutta sen verran nyt sitten kaiveli tietoa, että ehdottomasti täytyy saada puhallin ensin pois tästä, jolloin tulee enemmän tilaa ja sen jälkeen täytyy vetää kovaa. Se todennäköisesti on siinä kaikki läpivientejä ja ehkä se semmonen vuotokaukalo läpivienti voi olla sellainen joku kumi bushing siinä tai joku tämmönen, niin sitten on tehty ne ohjeet ja seuraava kohta oli varmaan se, että vedetään kovaa. Joo, tiukassa on. Siinä se kyllä liikkuu. Mutta se pitäisi saada jotenkin muljehtamaan täältä alta pois ja aika harvoin selkä tulee kipeäksi, mutta tossa meinasi kyllä vähän muljehtaa. Täällähän on tämmönen rauta alla, eli tämän kun saisin se helpottaa tätä asiaa, mutta se on kyllä niin tiukkaan tuohon liimattu, että sen irrottaminen ilman rajua väkivaltaa tuskin tosta nyt onnistuu. Eli kyllä tää pitäisi täältä tulla tää pönttö. Mutta tässä vaiheessa kun me saadaan sitä ylöspäin, niin ehkä saataisiin välistä nämä sähköt pois, jolloin tämä vähän niin kuin helpottus. Ehkä se tulisi enemmän tilaa tonne. Kokeillaan vaikka semmoista seuraavaksi. No joo, se jo niin kuin vähän matkaa sieltä nousi. Semmoinen kannattaa huomioida, että jos tätä tekee, niin lattiamatot pitää poistaa. Kyllä tiesin, että sieltä tulee siis, se alkaa tulemaan niitä nesteitä ulos sieltä. Mutta tuohon se nyt juuttu. Sitähän me löydettäisiin siihen sitten sopiva työkalu. Täällä joku. Katsotaas. Perkele, jos se saa
muuten tuu pihalle sieltä. Kohan se lähtis käsiin vai? Sitten vähän vielä toiselta puolelta. Jokos me saadaan se siitä. Jokos se siitä lähtee. Noniin, siinähän se on. Mähän sanoin, että tätä taistelua mä en tuu häviämään. Mutta koko perhänä aamu tähän. Mitähän me tämän kanssa tehdään? Ai ettekö olisi joku semmonen systeemi, mitä ettei tarvitsisi laittaa takaisin ollenkaan. Pudotaan tässä vaiheessa nyt kaikki nämä sähköt. Tässä vaiheessa kun ollaan näin pitkällä, niin nyt ei enää pakiteta. Kaikki sähköt pihalle tuolta nyt. Nyt on siis tuo reikä ja kaikki nämä sähköt. Sieltä reiästä tulee toi kaapelinippu, joka menee täältä ylöspäin. Se ei mennyt tuohon ekulle, vaan se tulee tänne moottoritilan sulakeboksiin. Ja tässä nyt ihan lähteeköhän nämä johdot nyt täältä sitten mitenkään pois, koska kumminka päin se nyt on sitten tarkoitus. Mä en tiedä, siis mun pitäisi muuten saada, siis tää kaikki pitäisi muuten saada tosta reiästä läpi. Se ei kuulosta kovin loogiselta. Mä uskon, että ei se taida tullakaan kyllä siitä. Eli kaikki nämä sähköt pitäisi tulla siitä reiästä. Katsotaan mitä tämän alla nyt sitten on. Seuraava jarruttava tekijä on tää akun pohjalevy täällä, eli kaapeli menee tosta välistä, niin eihän nää sieltä mahdu nää liittimet. Nyt ollaan tosi lähellä jo saada tätä irti, mutta täytyy tätä ihmetellä kyllä, että kaikki on siis hienosti tälleen suunniteltu niin kuin eri liittimiin ja näin, paitsi että tää liitin lähtisi niin kuin tohon suuntaan ja tää liitin on taas sitten varmasti se menee niin kuin moottorisähköille, niin siis miksi ihmeessä tässä välissä on tehty tämmönen niin kuin hyppykaapeli, eikö tänne olisi voinut nyt jotenkin toteuttaa jotenkin toisin? Se pitää saada irti. Mä saisin sen liittimen kyllä tosta niin kuin lähtemään poieskin, mutta mä rupesin miettimään, että olisiko se parempi katkaista kuitenkin, koska sit se on ainakin selvää, mistä se on peräisin ja mihin se menee. Niin. Se menee nyt näin.
Nyt me saadaan liittimet ja sähköt tuolta. Siinä se on. Koko C6 johtosarja lukuun ottamatta moottoriohjausta. Moottoripuoli on tuolla vielä. Mutta siis kello on 3. Koko päivä. Koko päivä meni vielä tämän kanssa oikeastaan, että puoli päivää pois sen takia, koska se johtosarja on sen takana. Ja tähän vielä. Siis jokainen liitin varmaan 10 minuuttia tai jotain niin kuin halpaa muovia ja aivan kuin se olisi melkein liimattu kiinni. Ja joka kerta erilainen tapa irrottaa se ja lisäksi vielä yleensä sijoiteltuna sillä tavalla, että ne on niin kuin piilossa se kohta, mistä näkisi, miten se sieltä kuuluu lähteä. Okei, tällä kertaa on aika hyvä lopettaa tämä video tähän. Saatiin purettua viimein noin sähköt pois ja tuulilasikin on irti ja kaikkea muuta kivaa. Ensi kerralla pureudutaan enemmänkin tuohon turvakaarien tekemiseen. Hommat taas kerran vähän tuossa eskaloituu niin kuin aina. Ja tosta saattaa ehkä saada nopealla vilkaisulla vähän vihjeitä, mitä sillä tulee tapahtumaan. Mutta palataan siihen ensi kerralla. Kiitokset ja se on morjens.